tervetuloa kampaamoon. Joo. Oi, se on pitkä peli. Niin on. Sitä nuorina halutaan voi yökaulut kaverit. Vaikka. Eli tässä on se ihana tiimi, joka tosi pitkään työskennellyt teidän kaikkien niin lasten kuin vanhusten eteen ja saanut aika pitkälti myös tämän juhlan aikaiseksi. Toki siihen on osallistunut koko henkilökunta, mutta he on ollut tällaisia pääpiruja. Annetaan nyt suuret aplodit ja kiitokset. Vaikka ei ollakaan Ruotsissa, mutta silti. On aivan ihanaa, että on pieniä ja isoja ja me ollaan saatu tulla tänne Mummolaan ja Pappalaan, millä nimellä me kutsutaan tuolla päiväkodin puolella tätä ihanaa paikkaa. Myös Ritva on täällä jo. Ja myös toivon lämpimästi, että tämä dokumentti toisi myös toisille tämmöisen mahdollisuuden ja tämän tekemisen ilon. Ja täällä on tämmöinen onnenkissa. Meillä on ollut tämmöinen ryhmä, kiitollisuusryhmä, ja me ollaan kiitollisia siitä, että sinä olet sinä. Ja halutaan pukittaa. Ja täällä on kissa. Kimppahali. Kimppahali. Ja kimppapusu. Kiitos. Nyt tuli poskareita, joo. Voi kiitos. Ihana. Kiitos miljoonasti. Kiitos itsellesi. Arvoisat Kannel-kodin ihmiset, on suuri ilo olla täällä. Ja tännehän piti tulla seniorilaulajien kvartetti, mutta nyt meillä on Raita Karpo, joka on vuoromme kummitäti. Jättiläisparsin neula. Herranen aika terävä kuin mikä. Ja ilmapallo, miten ne sopii yhteen? Oi, ai, kävi niin lähellä, kun kaikkeakin jo riipas. Ei tää voi onnistua. Ei, mä yritän pyöritellä. Herranen aika! Se on siellä sisällä, toinen napa. Älä nyt enää mokaa. Ai, kun käsi rupes vapisee. Ai, ja nyt heiluu. Onnistui nyt kerrankin, katsokaa se on sieltä tulos. Hei! Mitä ihmettä? Tänäin! Täällä